Me kiertää tää Koronuoma. Tää 5 kilsan lenkki, mikä tää menee tästä. Onko täällä vielä jääputouksia? Niin. Sade vähän lakkas tossa, niin hyvä keli. Karseen näköistä, kun noita on tietenkin putonut nenäliinoin talvella tohon. Se nyt on silleen mitä ei voi, mutta noita mä nyt ihmettelin, että noita on aika paljon niitä lämpöpusseja, mitä ne on ne hierottavat pussit, niin ne ei kyllä putoa mistään kengästä vahingossa. Mutta mä jatkan tätä eteenpäin tästä. Täällä kyllä vesi juoksee. Katsotaan tosta. Vielä näkyy niitä jääputouksia tuolla vastapuolella. Niitä on monessa kohtaa. Tosi hieno paikka kyllä. Aikamoinen möykkä. Helpoin osuus takana tulla tuolta toi jumalaton mäki alas. Tää on ehkä vähän lievempi kulkea, sille on tälleen vastapäivään, niin se ei ole yhtä ylämäkeä. Sama matka se nyt tietenkin oli noissa. Miksi tää muutu? Tää on kivan näköinen paikka tää. Kanjonin laavu. Tuolla näkyy putoukset. Tänne on nyt aika paljon viime vuosina tehty tätä. Täällä on ne kävijämäärät kasvanut niin paljon. Yritykselle on tehty noita yritysten tulipaikkoja, mihin ne saa tuoda ryhmiä. Sitten ne ei ole tossa. Ne ei ole samalla paikalla, kun sitten tämmöiset kävelee yksinään täällä. Että tää on vaan tää. Se on tää lenkki tää. Tulee tuolta tänne alas. Tää on ihan yhtä alamäkeä, tietenkin ylämäkeä toiseen. Tää menee nyt sitten tästä jääputousten reunalla. Tää on tää harju koko matkan ja sit se tulee takas sinne reitille. Katsotaan tosta. Tää on jännää tämmöstä hiekkaa, tämmöstä ihan rantahiekkaa. Kivan näköinen. Siinä ei ole välitöntä vaaraa, että toi tuli leveisi tosta ainakaan.
Ihan komeet jääputoukset. Joskus ollut täällä kun ne on tuossa laavulla yötä ja kiipeili tuolla ja se on ihan hauskan näköistä touhua. Siellä taitaa juosta vesi takana koko talven se. Ei uskoisi, että mä oon kotona Tuusulassa leikannut nurmikon jo pariin kertaan. Siellä on kyllä tämän päivän satanut lunta kokonaan. Se on tuolla Kirintövaaralla, niin siellä oli puutkin ihan valkoisia. Täällä päässä posi on ollut vähän lämpöisempää. Varmaan kun ei se ole tarttunut mihinkään tai merenpää, se on enemmän loskaa. Siinä on kyllä rauhoittava ääni tuossa veden juoksussa. Se vettä juoksee nyt kun kaikki sulaa. Aika jyhkeet kalliot on ympärillä. Täällä on ihminen turvassa. Täällä ei muita kulkijoita näy, kello alkaa olla sen verran ja koko päivä on satanut, mutta nythän täällä on ihan kiva keli. Täällä on jo paljon kesäisempää täällä. Laittaa nää ylämäki kyllä puuskuttamaan. Täällä on sitten ihan pikkasen näitä pohjallisia nastoja. Tää laskee reissun päätteeksi. Paljon muuta. Ehkä kannattaa niiden yrittäjien, ketä tää porukkaa kierrättää, ne keksii kyllä jotkut toiset pohjat ensin. Ja talven. Siellä on putoa. On kierretty toi toinen puoli, pääsi takas tälle puolelle, missä on parkki. Villi veikkaus sen nyt joutuu taas hetken kiipeämään. 83 nastaa ja pari kokonaista pohjallista siitä tuli siitä loppumatkasta. No nyt ne on pois sieltä, niin ei mene sen veden mukana sitten alaspäin.